Aiemmissa jaksoissa mä oonkin maininnut monta kertaa, kuin kaikki alkoi mennä päin helvettiin. No, se hetki ei ollut tää. Me oltiin tehty bändin kanssa satoi keikkoja pari vuoden ajan, joten tietysti oli varaa vähän revitellä. Miika, minne sä oot menossa? Mä olin haaveillut jo pitkään Aussi-reissusta, joten nyt kun siihen oli varaa, niin tietysti se piti tehdä. Oisko ollutkaan parempaa ajankohtaa kuukauden reissulle, kun viettää joulu Singapores, sen jälkeen uusi vuosi Sydneyssä, sit sen jälkeen mennä Melbourneen, Lorneen ja lopuksi Gold Coastille. Fuck off! Hauska story itseasiassa, kun oltiin Singaporessa ja oli hiljan joulupäivän ilta. Oltiin ainoat asiakkaat sen hotellin pianolongessa ja meidän lisäksi siellä oli tylsistynyt malesialainen baarimikko. Se sit kysyi, että mitä meidän reissu pitää sisällään, ja me kerrottiin, että me jatketaan Singaporesta Ausseihin. Kaikessa lyhkäisyydessään se sit totesi, että ei kannata mennä Ausseihin, se on ihan sairas kulttuuri. Ihmiset juo siellä ja tappelee. Mulla tulee mieleen joku toinen kulttuuri tästä. Ymmärrän toisaalta käsityksen, koska Singapore oli todella siisti paikka kirjaimellisesti. Ja hiljainen. Plus kaikki oli todella kohteliaita. Ihmet pikkologi ei kantanut mua hotellihuoneeseen. Fuck off! Me ollaan nyt meidän superhienolla hotellilla. 5 tähteä. Jee jee Miiko, lesoile nyt kun vielä voit, sä todellakaan tiedä mitä on tulossa. Jep, keikat ja rahat tuli ja meni. Itte ei enää syntynyt. Mutta onneksi me saatiin kuitenkin 10 miljoonaa striimiä. Tästä mennään, kesken lyöt. Kultalevyalbumista. Silti kuljen dösällä. Broke as fuck, motherfucker. Täytyy myöntää, että Aussi-reissun jälkeen sit alkoikin aika haasteelliset ajat. Keikat oli loppunut kuin seinää, ja mä sinnittelin matkalta jääneillä rahoilla oikeastaan 1,5 vuotta. Toisaalta se teki ihan hyvää, koska oppi ymmärtää sen, että haippi tulee ja menee. Lisäksi musta tuntuu, että mä oon kirjoittanut ehkä mulle merkittävimmät biisit tona aikana, ja ne oli varmaan se liikkeelle paneva voimakin sit mun omalle uralle. Mut se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että mä en tekis nyt biisejä koko ajan. Välillä tulee hetki, kun mä en enää erota, että onks mä niinku intohimonen vai pakkomielteinen mun oman musiikin suhteen. Musta aina vaan tuntuu, että ei tää biisi oo, tää ei oo vielä niin hyvä. Mä pystyn vielä parempaan. Se onkin itse asiassa aika ikävää meidän naapurien kannalta, että yläkerrassa asuu persaukinen ja intohimoinen muusikko. Mut minkäs teet? Kyllä mä tiedän, että heti kun mä saan rahaa, niin mä vuokraan joku mesta ja alan tekee siellä. Rehellisesti sanoen, mä elän vieläkin vähän semmoista musiikillista identiteettikriisiä, kun mä en tiedä, että onko mä räppäri vai onko mä laulaja. Se menikin mun iho alle aika pahasti, kun yhden levyyhtiön edustaja sanoi, että mä oon suomiräpin Saara Aalto ja että mun musiikki on pelkkää räppiteatteri. Lisäksi niiden mukaan mun musiikki ei kertoisi aidosti musta. Jee, yeah, kiinnitä huomioon mun sanoihin, niin sä opit, että selät, mikä vaan on mahdollista. Se on kyllä jännä, kun on tehnyt yli 10 vuotta musiikkia, mutta silti se tuntuu edelleen joka päivä yhtä siistiltä. Se saattaa kyllä johtua siitä, että niinku tuntuu, että voi edelleen kehittyä koko ajan. Mä en pidä itteeni niinku erityisen lahjakkaana tyyppinä. Ja mä uskallan väittää, että oikeastaan mä oon ne lahjat korvannut sille, että mä oon laittanut ihan helvetisti aikaa tää homma. Mulla ei ole minkään sortin musiikillista koulutusta tai niinku mitään todistet siitä, että minä olen muusikko. Rehellisesti sanottu, mä oon oppinut vasta viimeisen parin vuoden aikana edes musiikin teoriasta konkreettisesti mitään. Mä oon aina toiminut enemmän niinku korvakuulolla. Edelleen PA. Kiitos. Ihan hyvihän toi on. Cool. 135 000.
Joo, täytyy kyllä sanoa, että tuntuu edelleen jotenkin absurdilta silleen, että meitsin oma biisi on julkaistu tälleen niin kuin ison levyyhtiön kautta ja sit siinä on vielä niin kuin joku kirosana. Ensinnäkin, nyt mä oon päässyt mun tavoitteeseen, koska siinä titlessä on kirosana. Itse asiassa tostakin on hyvä story. Silloin kun me ekan kerran soitettiin tästä niin kuin suht valmis versio levyyhtiössä, niin siellä oltiin heti niin kuin silleen ei-asenteella tohon kiroiluun ja tommoseen, että sieltä tuli heti ensimmäisen. Kirosana pois! Ei se käy päinsä. Me ei päästä radioon, me ei päästä mediaan, me ei päästä lehtiin, me ei päästä mihinkään. Jostain syystä me älykääpiöt, me ei taivuttu siihen. Ja sit se biisintekoprosessi edistyi ja sit loppujen lopuksi, kun se oli jo päätetty, että se julkaistaan, niin sit levyyhtiö nostikin pöydälle sen idean. Tuo vittusana! Sen vois laittaa ihan siihen titleen asti. Fuck off! Ja niinpä heti tietysti tuli reaktio, why not? Kyllä ihmiset kiroilee. Ei se ole mikään uusi juttu. Siihen suhtaudutaan vähän jotenkin tekopyhästi mun mielestä. Okei, biisi valmis, biisi meni masteriin. Sitten kun se tuli masterista, niin vastaavalta tuottajalta tuli erikseen vielä mainita, hei, tässä on tarpeeksi vittusanaa. Lisää vittusanaa, viljele sitä niin paljon kuin pystyt. Mä kerron sit jälkeenpäin, oliko liikaa. Ja mehän laitettiin. Ja täytyy sanoa, että on todella tyytyväinen. Että mun mielestä niin kuin parempaa starttia olisi voinut saadakaan tälle hommalle kuin just tää. Mutta mä malta odottaa, että päästä kuule sit seuraaviin biiseen. Pysykää kuulla. Yep, you know the drill. Jos haluat seurata vielä mun meininkiä eteenpäin, niin subscribea. Paina nyt siitä. Ala seuraa mua. Nyt! Heti! Heti!